Terve. Mä oon Mika Tuovinen. Olen luterilaisen kirkon pappi ja Mission Euroopan-järjestön toiminnanjohtaja. Ja mä haluan tässä kertoa, että miksi minä olen mukana tässä valtakunnallisessa mediamissiossa 2022. Luterilainen pappina mä haluan olla mukana sitä varten, että tämä vie evankeliumia kaikille Suomessa asuville. Ja sen takia luterilaisina meidän on hyvä olla tässä mukana. Myös siksi, että luterilaisen kirkon viimeaikaiset dokumentit ja strategiat kehottaa lähtemään ulos kirkosta tavoittamaan kansaa. Mä olin itse tekemässä kirkon lähetysstrategiaa, joka hyväksyttiin muutama vuosi sitten. Ja siellä kirkon missio nähdään kolmena eri osa-alueena. Siellä mainitaan julistus, diakonia ja ykseys. Ja nämä muodostaa kristillisen kirkon ydintehtävän. Ja luterilaisena mä ajattelen, että mä haluan olla tässä missiossa mukana siksi, että nämä kaikki kolme kokoontuu. Ja tässä tulee yhteen tähän missioon. Siellä on julistus Jeesuksesta Kristuksesta. Kerrotaan, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme ja miten me löydetään yhteys häneen. Siellä on diakoninen näkyvyys ja yritetään saada auttaa niitä ihmisiä, jotka tarvitsee apua meiltä. Me tässä missiossa kehitetään myös diakoninen näkökulma. Ja kolmas on kirkon ykseys. Se, että kristittynä me kaikki kristityt muodostamme yhden Jumalan perheen. Ja senkin takia muun muassa tämä kirkon yhteinen lähetysstrategia antaa mun mielestä semmoisen kehotuksen, että hei, ollaan luterilaisina seurakuntina, kristittyinä ja järjestöinä mukana tässä missiossa. Kun mä mietin tämän missioon, niin mulle tulee mieleen 4 semmoista kohdealuetta maantieteellisesti, mihin tämä missio sijoittuu. Ensimmäinen taso on siellä ylhäällä ja se on semmoinen valtakunnallinen taso. Mission aikana pyritään jokaiseen suomalaiseen kotiin jakaa missiokirja. Mediakampanja yrittää tavoittaa jokaisen suomalaisen. Ja tämä on todella tärkeä taso. Toinen taso on maakunnat ja maakunnallinen taso. Ja nyt kun me kierretään ja kerrotaan missiosta, tehdään tämmöisiä maakunnallisia kiertueita, niin me halutaan rohkaista, että maakunnassa kristityt, seurakunnat, hengelliset johtajat, seurakuntien työntekijät rohkaisis muitakin ihmisiä siellä maakunnan alueella, että hei, lähdetään tähän missioon mukaan. Kolmas taso on sitten se kaupunkien, kylien, kortteleiden taso, jossa kristityt voisivat tämän mission aikana yhdessä miettiä, miten me tavoittaan se oma kylä evankeliumilla, mitä hyvää me voimme tehdä oman kylämme tai kaupunkimme asukkaille. Tai miten me voimme heitä auttaa. 4. taso on mulle itselleni erittäin tärkeä. Se on se henkilökohtainen taso. Miten tämän mission kautta mun ystävät, naapurit, työtoverit ja muut vois oppia tuntemaan Jeesuksen Kristuksen. Ja tämä oikeastaan kaikki tähtää siihen, että ne tavalliset Matit ja Maijat vois tämän kautta löytää tien siihen, että miten kertoa uskosta. Me halutaan, että koko tämän mission aikana evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta olisi puheenaihe Suomessa ja että sinä kristittynä voisit sitten keskustella tämän mission aikana niiden kanssa, joita tämä missio kiinnostaa, että hei, kuka se Jeesus on? Mitä se usko oikein on? Eli tässä oli ne 4 tasoa. Sitten tässä missiossa itse näen, että tässä on 3 päämäärää ja estettä ylitettäväksi. Ja mitkä ne 3 ylitettävää estettä on? Mä ajattelin, että 1 on pelko. Kun mä oon jutellut ihmisten kanssa, seurakuntien työntekijöiden kanssa, niin monet pelkää, että entä jos mä lähden siihen missioon, niin mitä muut sanoo? Tai onko mulla voimavaroja? Jaksanko mä olla tässä missiossa mukana? Ja on mitä monenlaisia pelkoja ihmisillä, kun ne miettii nyt tätä historian yhtä merkittävimpää missiotapahtumaa. Ja mä toivon, että mahdollisimman moni voittaa tämän pelon
ja lähtee mukaan. Pelkoja voi aiheuttaa hyvin moni asia tässä. Eli pelko on yksi este, miksi moni ei ole tässä mukana. Toinen este on monille se, että on semmoinen pessimismi täällä sydämessä. Ja miten me voitetaan se sydämen pessimismi ja apatia, mikä on oikeastaan vallannut aika paljon meidän yhteiskuntaa ja myös kristikuntaa. Yksi, mikä pitää voittaa, on tämä yleinen pessimismi, että mitään ei tapahdu, mitään ei kannata enää yrittää. Ja kolmas semmoinen ylitettävä asia on se, että paholainen haluaa estää aina evankeliumin julistamisen. Ja tässä on meillä kolme asiaa ylitettävänä, että me lähdetään tähän mukaan. Pelko, pessimismi ja paholainen, joka haluaa pitää meidät, että oltaisiin vain hiljaa. Kaksi, tämän hetken suurta tarvetta tälle missiolle on rukous ja rekrytointi. Tarvitaan niitä, jotka rukoilee Suomen puolesta ja mediamission puolesta ja seurakuntien puolesta, että tässä oltaisiin mukana. Rekrytointi tarkoittaa sitä, että nyt me kootaan mahdollisimman laajaa joukkoa tämän mediamission ympärille, mahdollisimman montaa seurakuntaa, järjestöä ja kristittyä. Ja tämä on nyt tämän hetken suuri asia. Oothan mukana rukoilemassa ja auttamassa rekrytoinnissa, eli että mahdollisimman moni lähtee mission toteuttamiseen. Sitten on se numero yksi. Ja se on se, että tämä missio tähtää siihen, että Jeesus Kristus on kaiken lähtökohta. Jeesus on tämän mission ydin. Ja siksi mä oon tässä mukana. Ja siksi mä uskon, että monet muutkin on mukana, koska halutaan nostaa Jeesus tämän mission keskipisteeksi. Ja kun mulle kerrottiin, että IRR-TV lähtee vetämään teknisenä järjestönä tätä missiota, niin mä ajattelin, että kerta kaikkiaan mähän en voi olla poissa näin suuresta näystä. Kun joku hullu tulee esittämään suuren näyn, hullu siis lainausmerkeissä, suuren näyn, että hei, tavoitetaan koko Suomi, viedään evankeliumi koko Suomelle, niin miten mä voisin hengellisenä työntekijänä ja pappina sanoa, että ei kiinnosta, ei kerta kaikkiaan kiinnosta, vaan mä koin, että he tulee niin suuren näyn kanssa, että mun on pakko lähteä tähän mukaan. Meni syteen tai saveen, niin mä oon tässä täysillä mukana. Niin, että kun tulee joulu 2022, niin mä voisin ainakin sanoa, että me yritettiin. Me kerta kaikkiaan yritettiin ja tehtiin työtä. Me tavoitettiin ihmisiä, yritettiin saada seurakuntia mukaan, uskovia mukaan. Jaettiin kirja kaikkiin suomalaisiin koteihin. Pidettiin mediassa esillä evankeliumia Jeesuksesta. Järjestettiin maakunnallisia tapahtumia vielä seurakunnissa. Niin, että jouluaterialla vaikka mä voisin sanoa, että me tehtiin se, mitä voitiin, että sanoma evankeliumista ja Jeesuksesta Kristuksesta vuonna 2022 olisi tavoittanut kaikki ihmiset Suomessa.